Ylsin tubetta ja toivottaa hyvää perjantai-iltaa. Tänään on lauantai. Keisari. Talviolut. Jäänyt vähän hampaankoloon noista heikohkoista, vetisistä, tummista oluista. Nappasin nyt sitten, että eihän kukaan voi epäonnistua, jos on nimeltään Keisari. Tumma täysmallas olut. Prosentteja 5,5. Ja valmistusaineet on vesiohra, mollas, humala, hiiva, napettimisen estuaine, askorbiinihappo. Nokialainen panimo tämä. Nokian panimo. Ja hyvinkin on jättänyt tarinat kertomatta. Joten mennään suoraan asiaan ja maistetaan. Että mä en siis lupaile mitään, niin tällä voi olla jo huomattavasti paremmat pisteet, mikäs toi oli. Tuo joo. Siellä käytiin kulkimassa. Otin tommosen hyvinkin varovaisen. Eihän tää nyt mitään tummaa on mun mielestä, niinku kovinkaan tummaa. Onhan se nyt tummempaa kuin normaali ollut, mutta mä nyt mausta aloinkin kattelemaan, että tai kuulostelemaan, maistelemaan, että tumma täysmallas ollut. Keisari, talvi. Kyllä tähän nyt on kovin tuota vaaleita. Niin jos mulle tämmönen, tää on enemmänkin semmoista punertavaa, niin kuin ollut nuo jotkut nämä redalet ja tämmöset, mutta aika erikoinen. Ei tää pahaa kyllä. Vähän meinaa olla jotain nenässä, mutta ei tässä häiritä. Kyllähän tää nyt menee ihan tällain. Siinä kun odottelee, että sauna menee päälle ja Masked Singer Suomi alkaa. Tuolla en laittanut vielä makkaroita, kun vedettiin tuossa vähän kanaa pekonilla, niin se on vielä täyttää, mutta laitetaan yksi makkara tuohon ruikkumaan. Saadaan evästettyä pojan kanssa se vaikka sitten puoliksi. Mun mielestä jos juoma on noin läpikuultava, niin silloin se ei ole tumma, joten tämähän niin kuin meni metsään ihan suoraan. Myöskin sanoi, että ei paljon lupaile, mutta ainut mikä tässä niin kuin piti olla, niin on toi tumma olut ja tää on mun mielestä ihan liian vaaleita tummaksi oluiksi. Joo. Maltaa tää on ihan jees. Tää on semmonen hyvä, tää on melkein uutta jotain. Tässä on jopa vähän semmoinen greippimäinen maku, aika jännä. Se tuli nyt jostain. Suosittelen kokeilemaan, tämä on aika erikoinen. Niin kuin loppujen lopuksi. Yllätyksiä täynnä. Tämä on vähän sama kuin, terve miehellä voisi olla tuosta jotain sanottavaa, kun vedetään tummaksi eikä sitä olekaan niin hirveästi. Tää sopisi ripsien kanssa. Ja kyllä mä nyt varmaan, tässä on aika hyvät hapokkuudet ja jännä kyllä toi kreipin maku, kun se yhtäkkiä tulee tuolta mitään hemmettiä. Joo.
tällä niin kuitenkin tämä alkoi tämä maku laajenemaan huomattavasti, että tässä, niin tästä olisi ollut kiva lukea vähän, että mitä se tässä niin valmistuksessa on niin käytetty, mutta tota, antaisiko peräti 4/5 tälle näin? Hui, tuo meni nenää asti tuo happo. On se erikoinen. Tosi omituinen siis sillä lailla. En kyllä odottanut tätä. Joo. Turvaväli. Eikä siitä sen enempää. Kyllä tää on 4/5. Ihan vaan sen takia, että tää yllätti. Toi on kyllä vielä näin, että toi, mikä luokitellaan tummaksi olos. Mun mielestä tumma olut on semmoista niinku liki mustaa, semmoista oikeesti tummaa. No, höpinät siksi. 4/5 oikein hyvä illan jatko. Mulla on tuolla vielä yksi maasti yhä semmoisen vehnän. Siinä luki joku Saksa number one. Joku vehnä, Pauliiner tai joku tommonen vehnä. Mutta se on ollut mun mielestä aina niin näyttänyt niin B-luokkaiselta, että mä oon sen kiertänyt kaukaa. Mut nyt mä astin sen tonne. En tiedä. Minä vai terve mies maistaa jompikumpi, riippuu vähän siitä, että miten hyvin on tuota menestys noussut hattu. Hyvää illan jatkoa ja moi.